Poika myös. Varpaat ulos. Näin. Se on siis hullua. Paljon enää silleen kuin jokakin. Ei ole pitkä matka. Ja varpaat eteenpäin. Ei todella. Joo. Jes. Hyvä. Yksi. Hyvä. Mene. Pistetään kantapäättiin viiva. Varpaat ulos. Varpaat ulos ja viiva yli. Joo. Tämä on rankkaa liian, varsinkin tuon äskeisen tuon puhteen jälkeen. Nyt ei ole pitkä matka, niin sitten venytään. Kokotaan vielä pois. Eiku sitten mä niin... Sitten mä haluaisin niin tuon temppuroita. Niin? On sen temppuroita ja vielä nyt ei. Venytään, kuule venytään vielä venytellä. Ja venytään kaikkia noin. Venyttely on kuule tärkein nyt tuo. Nyt käy pois. Kaikki muut jää. Tehdään tuo rata tuosta nyt. Me voidaan temppuroita tehdä ystävän hyvästi sitten kotia, kun siellä on niitä ämpipörksejä ja muita sitten. Mutta nyt keskitytään tuohon reistuvaan. Hyvä. Varpaita ulos. Varpaita ulos. Se on rankkaa, tiedä. Tulee tuonne. Hyvä. Enää muuta. Enää muutama. Jes. Hyvä. Noin. Tänne. Sille just lähdettiin. No. Lähdet tulemaan silleen, että toinen jalka tulee tätä takaajalla. Hyvä. Onko se helppoa? Asut varpaat sinne ulos. Hyvä. Onko se helppoa, paitsi että tässä on kai. Tässä on ollut se näin. Ja muuten täällä. Niinpä. Hyvä. No.